Hyvää lauantai-päivää. Paljonko lämmintä on pajassa? 15. Oli tässä välillä vähän vähemmänkin joku. Yritin opetella, totutella pitämään 11 astetta, mutta kyllä se tuntui ihan kuin ulkona olisi ollut. On tottunut lämpimään. Joo, eilen toisessa päivänä näin haki sen Tessukan tieltä ja se meni tosiaan Kuopioon yöksi ja kylmässä mäessä tuolla Petosen seutuvilla on semmoinen paikka, kun en tiedä onko siellä kylmä ollut, niin siellä se oli ollut yötä ja eilen aamupäivällä tai aamusta minä katsoin sitä, että missä, niin kuin kännykällä, että missä se auto viilettää, niin sehän oli Vieremän lähellä Mänössä ja siitäpä ei ollut kuin muutama tunti, niin se oli jo Oulussa. Ja nyt siellä apissa lukkoo Tesla-sovelluksessa, että auto on nyt huollettavana, mutta ulkona se näkyy vielä seisova. Ei ole siellä Oulussa, ei ollut niin kova pakkanen eilen kuin oli matkalla, että 35 oli niin kuin sisällä autossa siinä lavetilla. Ja 36 ulkona näytti sovellus. Nyt taitaa joku 25 olla tuolla Oulussa ja tielläkin on nyt 25 ennen vuonna. Tosi viime talvena ei ollut kertaakaan yli 20 tässä meillä tosiaan, niin nyt on 25, niin minä sanon, että onhan tuo jo onneksi lauhtunut. Vaan niin sitä tottuu noihin kylmempiin ilmoihin. Täällä on vätystelemässä paalipihtiä tuosta katkennut ja sitä on korjattu ennenkin. Ja se on samalla kun se katki, niin se murjoo tuommoinen tukiputkenpätkä tuolla, että se jakaisi voimaa, kun sylinteri on ylhäällä, niin se vähän jakaisi tuonne. Niin totta kai se tuo murjoo tuon putkikyhäilmän tuosta. Joo, ja koko ajan kuuluu nyt semmoinen lämmittimen hurina. Minä eilen tein semmoisen pienen muutoksen, kun hain maksimilämmitystehoa. Ja mulla on tuolla, en ole ikinä näyttänyt tuommoinen pari metriä korkea tuommoinen kenno. Se on ihan jumalattoman tehokas, jos vaan veessä riittää löylyä. Mutta 10 vuotta sitten tuo ylempi puhalin hajosi ukkosella. Mitään muuta ei täällä hajonnut missään, eikä tuolla ollut niinku varsinaisesti piällä, mutta silti puhalin hajosi. Mulla on vaan ollut tuo alempi tuossa käytössä. Ja olen ajatellut, että mulla on se kierto niin pienillä putkilla, että ei varmaan hyötyä olisikaan toisesta puhaltimesta. Mutta sitten minä rupesin tutkimaan palluuveen lämpötilloa, että kun se niinku... Olen sanonut, että... Mitähän se olisi ollut? 50 vähän päälle, 50-60 väliin tuo palluveen lämpötila, niin sehän kertoo siitä, että en minä ihan kaikkea siitä irti sua silloin, kun ajan tuonne kylmän Volvon vaikka sisälle. Niin kaverille, jolla on kaikenlaista tavaraa hirveästi, niin eilen soitin, että onko sulla semmoista puhalinta, että ihan mikä tahansa, vaikka Piltämän pöytä puhalin semmoinen tuuletin, että panisi tuohon ylempään reikään, niin kuin, että se antaisi koko ajan pikkusen sitä lämpöä, niin se toi tuommoisen sähköpuhaltimen, siis 9 kilowattin lämmitin on tuo, kylläpähän minä jo äsken näytin. Silti tuo termostatti napsuttelu, nyt se puhaltaa tuo alarupeli tänne päin, mutta tuo yläjuttu puhaltaa nyt tuonne päin. Siinä kävi sille, että kun panin tuo ylemmän, vaikka se olikin tuolle alaspäin osoitti, puhalti tänne päin, niin tuo puhaltaa kylmeen, siis tuo sähköpuhalin, mutta sen saa nyt myös sähköllä lämmittää myös haluaa. Niin se lämmitti niin paljon kuoretonta termostaattia. Missähän tuokin kuoret on tipahtanut, niin tuo ei toiminut ennen niin kuin sen kuuluu toimia. Niin minä panin sen toisinpäin, niin nyt se ei häirihe tuo termostaattia. Ja kun tuon on idea, tuon alapuhaltimen niin puhaltoakin silleen, että se puhaltaa tuohon termostaattiin. Niin siitä tullaan just tuommoinen tiheäkäyntinen. Että jos ajatellaan, että tuo termari olisi vaikka jossain tuolla, vaikka tuolla kuopin ovessa, niin tuo puhallin pyörisi niin kuin puoli tuntia kerralla. Ja mullahan käy tässä niin, että siis se pyörii pitkään, niin tosiaan sitä kierrosta loppuu löyly ihan kylmästi. Että se ei puhallakaan ennen sitten lämmintä. Se pyörii niin kuin huviksi. Että tuo on niin iso mötkylä tuo kenno tuossa, että tuo on kuin uuni, että puhaltimet kun ei pyöri, niin se lataantuu tavallaan lämpiin. Ja sitten kun tuo lähtee pyörimään, niin se oikein hönkäsee niin kuin
moneen 10 kilowatin teholla. Tuota vertasin tuota 9 kilowattista pyöritin eilen tässä lattialla irrallaan, niin tota sitä lämmitystehoa, mitä se 9 kilowattia tuntuu, ja nyt kun tuo puhaltaa tuonne tuota kennontakkoa, voi käydä kokkeellissa, niin on huomattavasti enemmän kuin se 9 kilowattia, niin tuo hönkäys, mikä nyt männee tuon kennon läpi koko ajan. Kyllä se rupesi, sain sen enemmän irti tuosta lämmityksestä. Tuo paluuvesi männee vielä kylmemmäksi nyt silloin, kun tarvittuu, mutta ei toki nyt. Mutta eilen, kun ajoin Volvolla, kävin haketta luomassa ja sitten otin yhden kauhankin tässä ulos, mitä korjasin, ja sitten otin nuo piikit, ei kun pihit korjattavaksi, ja sitten vielä lingon tähän, ja tämä oli ihan luminen ja jäinen. Ja niin kylläpä tuntui, että koskahan tuo paja lämpii, mutta ei siinä nyt aika hyvin pysy, ei alle 10 aste edes käynyt. Mutta kyllä se, kun miettii, niin kun Volvo painaa 9200 kiloa, niin se jos on 33 pakkasesta otetaan tänne niin ja lämmitetään 10 asteiseksi vaikka tuo koko Volvo, 40 astetta. Sehän on niin kuin 9000 litran vesivarroa jo lämmittäisi 40 astetta. Ottaa muuten puuta jonkun verran. Joo, tämä on tämmöinen nykyajan leppä tämä, eli Vamaan tekemä leppä. Tämä vaikuttaa tosi hyvän näköiseltä lingolta. Ne on ihan varma, oliko se ihan tämmöinen samanlainen viime talvena, mihin minä tein lapaa syötön. Siinä oli kierukka. Mä vähän luulen, että se oli yksi luukkunen, niin kuin enempi lepän näköinen, mutta onko tämä sitten uudempi vai miten? Mutta tämä on lapaa syöttönen ja valmis, mutta tässä on akseli mennyt niin vieräksi, että se hankoo tuonne peräseinään tuo rupeili. Niin, ja tämä rupeli on tässä tämmöinen vamaa-tyyppinen, eikä mikään niin kuin lepärupeli. Tuommoinenhan on vieläkin isompi, mutta just saman mallinen on siinä vamaan poikittaisruuvilingossa. Ei se näkyykö se tälle? Se on niin kuin tehty semmoisesta, se on niin kuin kotelorakenteinen. Se on niin kuin ihan helvetin hyvä. Helvetin fiksusti tehty. Tuommoista voisi yrittää joskus itsekin tehdä. Ottais vähän mallia. Mutta tosi tarkat polttoleikkeet ja tarkat pokkaukset pitää olla, että onnistuu se rupelin teko. Ja niin, tosiaan tässä on hirmu isot luukut. Kaksi luukkunen. Ja ne puhaltaa aika pystyyn kummattiin, mutta varmaan se on tarkoitus sille, että tuolla luukulla voi vähän suunnata sitä, että se toimii niin kuin ohjaimena, että ei puhalla ihan taivaalle sitten välttämättä. Niin mä oletan, että se on tarkoitettu. Ja tosiaan muutenhan tuo alaluukku, niin jos se lähtisi semmoisen järkevämpään kulumaan, niin sehän osuu korkea penkka, kun on, niin se osuu siihen penkkaan se lumisuihku. Siinä mielessä se saa vähän niin kuin ylös lähteekin. On ihan jämerästi tehty. On ihmettely monesti lepässä, mustassakin lepässä, että kun tuolla huit helvetissä asti on tuo nivelakselin paikka. Onko siinä nyt vaan haettu sitä, että olisi mahdollisimman pitkä akseli, että se olisi loivassa kulmassa traktorista riippumatta. Mutta kun nyt kahtoo tätä kokonaisuutta, niin kyllä se jos olisi niin kuin tännempänä ja vähän enemmän olisi niitä lapoja sitten tännepäin niin tai harvemmassa, niin automaattisesti olisi parempi. Tuossa on tosi tiheessä muuten noita lapoja, hirmu nippu. Kolme paria on tuossa, mutta ne on tosi tiheessä muuten itse asiassa. Niin on. Mutta kyllähän se monesti, silloin kun se linko ei hyvin täytenä mene, niin tuollahan se niinku tarvii sitä syöttöä, ei muualla. Mut sitten kun on paksulti oikeasti lunta, niin sitten se kyllä tulloo se tuluppa-efekti vähän niinku tänne päin keskemmälle sitten. Turhaa spekulointia, mutta höpöytänpähän kuitenkin, kun joku näkyy vielä näitä videoita kahtovan kuitenkin. Kirjavia kommentteja on molemmissa Tesla-videoissa ja voin kertoa, että en ole yhtä ottanut itteni niistä, että ihan uhalla teston teet
Se on ihan minun oma valinta tuo. Ei kuitenkaan, ei ihan kaikki ole mennyt henkilökohtaisuuksiin niissä kommenteissa, mutta kyllä ne osittain aika huvittavia on nuo. Että nyt, niin kuin minun mielestä esimerkiksi nyt tuo huono ilmalämpöpumppu tai huono tiiviste, että mikä siellä onkaan huono, niin se nyt on tyyppivika, mutta minusta se ei koko aatoopillo missään nimessä. Lähellekään mitään vastaavaa tyyppivikkoa siinä ei ole. Varsin hyvä auto kaikin puolin muuta. Ja sekin takapyörin lipsuminen, kun sillä moottorilla jarruttaa, niin se, niinku, se liittyy moneen muuhun asiaan. Et sillä kun haettu sitä pientä kulutusta, niin se niinku tavallaan johtuu niistä seikoista. Se. Että se on niinku takavetona se auto enempi. Naurattaa jossain, kun on semmoinen oikein kiireellä tehty ilkeyskommentti, niin on hirveästi kirjoitusvirheitä. Niin minä ajattelin, että kun tulloo se vihaajalle tulloo se tilanne, että jii, nyt pääsee naputtelemaan siihen oikein kunnon kommentin, niin täriseekö käet? Ruppeeko, niin tulloko semmoinen nousuhumalan kaltainen semmoinen euforinen olo, että nyt minä pääsen sitä. Se on sama, minä olen huomannut tuolla niin kuin Facebookin niin sähköautotarinoissa tai tarinoissa kuin näissä uutislinkeissä, kun on 700 kommenttia tullut 2 tunnissa, niin hirveästi on kirjoitusvirheet. Niin. Onko ne sitten niin kännissä kirjoitettu? En tiedä. Mutta kyllä minä sanon, että ei ole ainut uusi auto tässä maailmassa, missä on tyyppivika tai mitä on viety takkuun aikana korjattavaksi. Eihän noita uskaltaisi ostaa ollenkaan, jos ei olisi takkuuta, paitsi Mazdan. Mazdan myyjäkin sanoi, että maailman ainut auto, minkä uskaltaisi ilikiis myyä ilman takkuuta. Olen samaa mieltä, on 2 uutta Mazdaa ollut ja ei edes yhtä poltinta palannut kummastakaan 3 vuoden aikana. Niin, esimerkkinä kerron, että naapurin Audi-sähköauto, kun lähti lavetilla 1000 kilometriä ajettuna lämmityslaitteen korjaakseen, niin se viipyi 3 kuukautta siellä suurin piirtein. Käytännössä koko talven. Että sattuu sitä paremmissakin piireissä. Ja eikä se taida sillekään autolle ainutkertainen lavettikyyti olla edes se. Ja puhutaan kuitenkin niin yli 2 kertaa kalliimmasta autosta. Mutta en siltikään, niin kuin, minua ei hetkata yhtään niin kuin, nämä teidän kommentoinnit tuosta asiasta. Kyllähän minä tiesin se, että sitä tullut kaikkea sieltä. Mutta ne luppaili silloin alun perin, kun minä siitä soittelin, niin että 5 päivää on maksimissaan se aika siellä. No sijaisautosta oli puhe, että jos ei niin kuin, ole mitään tietoa 5 päivää mennessä sen auton kohtalosta, niin sitten sijaisauto. No sehän on, eikös nyt ole jo 5. vai 6. päivä? Vai mitenkä se on lauantai? En minä tiedä. Mutta en minä taida lähteä ehtimään sijaisautoa, kun se joutuu hakemaan ja se joutuu palauttamaan, niin kyllä minä pärjään tässä. Askona ei ole ratkaisu, sitä minä en tarttua tuolta naapurista sitä ihan turhaa. Se on vielä kylmempi ajo pakkasella kuin rikkinäinen Tesla Model Y. Niin se on. Ja ei se lähtisi edes käyntiinkään. Tietysti roikassa pitäisi pitää. Ei mulla ota olla sitä johtoakaan, millä voisi pitää sitä roikassa. Siinä on vielä semmoinen joku historiikki kantikas semmoinen, mikäpähän kaliiksi lies, semmoinen vanha-aikainen töpselipaikka siellä konehuoneessa. Muistaakseni. Joo, päivä kahville. Aattelin tässä sännätä. Volvon eilen rasvailin tässä. Ja öljyäkin vähän taas piti moottorin laittaa.
Tätä linkkoa oli vähän puhe, että nyt männellä viikolla olisin saanut korjattua, mutta en ole millään kerennyt. On ollut niin paljon kaikkea ja ihan on mänty. En ole edes väliin ottanut mitään, mutta kun tullaan semmoisia, että en ole muistanut, että ai niin kuin minä tämänkin lupasin tälle viikolle. Ja no tuokin oli luvattu jo ties milloin korjattavaksi, mutta kun oli vähän liian kaukana tuolla pihan perällä, niin se kerkesi unohtua. No joskus ajatellut, että tuo mieli tekee tahallaan semmoisia temppuja, että tavallaan tahallaan unohtaa, että on niinku helpompi olla. Ei tunnu niin ruuhkaiselta tuo arki. Kuvittelin, että joo, eihän mulla ole tässä kuin semmoinen 4 hommoa ja sitten on vähän kauempana tulevaisuudessa muutama ja tälle. Mutta jos oikeasti kaikki muistaisi, niitä olisi niinku 34 ehkä. Pieniä hommia, pieniä tietysti ne, mitkä on unohdettu, mutta näin siinä on. Helvetin monen sekaisin. Nythän mulle on tulossa semmoinen joku työajanhallintajärjestelmä, sovellusjuttu. Se itse asiassa taitaa olla ihan paikkakuntalaista tuotetta, että se on niinku koeajuun tulisi mulle. Tällä männellä viikolla piti meidän törmäillä, mutta ei kuulunut mitään sitä jampasta. On kyllä kiinnostunut siitä. Mutta niihin niin pitää olla aikaa vaan sitten käyttää, että mulla on oikeasti vähän semmoinen vika, että ne niinku siihen muistiinpanojen tekemiseen niinku jaksa uhrata aikaa. Että niitä on niitä tekstiviestinä tulleita töitä ja WhatsAppina ja sähköpostina ja Messengerissä, niin niitä on siis, siellä niitä on ja koko ajan tullaan niin paljon lisää niinku muita viestejä ja kaikki, että ne vaan hukkuu. Sitten minä yritän niitä merkata sille, että niinku ei ole luettu, että minä pystyn hakemaan sieltä. Tuo nykyään on tuo kynällä kirjoittaminen, niin on niin katoavaa kansanperinnettä, että ainakin mulla, että minä kun rupean kirjoittamaan jotain, niin minä huomaan, että minä en edes osso kohta kirjoittaa, enkä ennen osu nytkään. Se on ihan hirveän vaikeaa. Pitäisi mennä ala-asteen toiselle uudelleen, ihan kuin Uno Turhapuro. Se ihan tuntuu, että se kynä niin kun rupeaa jumimaan sinne paperille. Joo, eipä tässä. Lauantai-höpötykset. Jatketaan ensi kerralla lisää. Sitten vaikka tuon, katsellaan tuota leppälinkkoa sitten, kun mä rupean sitä tekemään.